voiko se lähteä vähän aikaa pois, kun mä yritän räppää. Kun sä siinä vaan vieressä käppää. Joo, voiko se lähteä? Mä yritän tässä räppää. Niin voiko se lähteä? Mä en jaksa kuunnella, kun sä siinä vieressä käppää. Joo, mä kohta oon valmis. Niin jos sä lähet pariksi minuutiksi tonne takahuoneeseen, niin mä voin Täällä on Arjus, katso nää muovit, reelit. Kalli suosittelut, aina. Oot vähän käp, äijä. Et muuta tekoja selitä. Kateelliset vaan issaa. Meitä ei kiinnosta yhtään. Vetäs vaan, vedetään näit muuveet. Sä vaan käppää. Nyt sä voit tulla sieltä pois, koska mä lopetin. Ei ku, älä tuu vielä, koska mä en oo vielä valmis vedellä. Mä tuun kohta. Niin, mä vielä räppään tässä. Joo. Mä tykkään niin paljon siitä. Täällä on Arjus, katso nää muovit, reelit. Kalli suosittelut, aina. Oot vähän käp, äijä. Et muuta tekoja selitä. Kateelliset vaan issaa. Meitä ei kiinnosta yhtään. Vetäs vaan, vedetään näit muuveet. Kohta mä menen pois täältä, koska mä en jaksa kun toi yks tässä vieressä vaan käppää ihan koko ajan, ihan koko ajan. Joo. Täällä on Arjus, Joka vaan käppää. täällä on Arjus, katso nää muovit, reelit. Kalli suosittelut, aina. Oot vähän käp, äijä. Et muuta tekoja selitä. Kateelliset vaan issaa. Meitä ei kiinnosta yhtään. Vetäs vaan, vedetään näit muuveet. Joka vaan käppää.